Eli joo, nyt ollaan menossa ajaan joku tunti, et mennään hakeen Forssasta kurkkumopo. Tosiaan meillä on semmonen pieni ongelma, että me ollaan menossa Forssaan, mutta Forssaa ei oo ollenkaan olemassa. Mä en tiedä mitä se näyttää tuolla. Mihin me ollaan oikeesti menossa? Mihin tää vie? Onko se niinku backrooms? Ainakin Urjala on backrooms oikeesti, jos sinne menee. Siellä on vaan makeistukku ja backrooms. Missä vitun perseessä Forssa on? Onks tää mitä Forssassa on? Mä just tajusin, että me ollaan Urjalassa. Eli Urjalan backrooms on tää, että täällä on vaan ihan vitusti peltoa ja taloja. Me ollaan nytten Forssassa, tossa oli Forssakyltti, ja tää on aika paljon metsää, joten täällä me mennään. Eli Forssa on backrooms, oikeesti niinku maailmojen backrooms. Täällä ei niinku yhtään mitään. Tossa on bussipysäke, kuka vittu tosta lähtee? Täällä ei ole ketään kilometreihin. Siitä tietää, että on pöndellä, kun siellä bussipysäket on tämmösiä vitun mökkejä. Täältä näyttää backroomsit sitten. Ei täällä ole niinku mitään. Täältä näyttää, kun saavut backroomseihin. Tässä pitäis mukaan olla vittu Forssa. Missä vitussa se on? Ei täällä ole mitään. Sinne se menee ostamaan sen kurkkumopon, jos se on tuolla. Ei jumalauta. Ei jumalauta! Koska se jotenkin siististi tälleen. Vittuileeko Mersun turvavyö? Just vaihettiin. Näin on nää. Näin. Nyt meidän pojalle ei käy mitään. Oi vittu mansikki. Hyvä kurkkumopo. 150 euroa maksoi kurkkumopo. 150 vitun euroa. Se on pieni hinta maksaakseen kurkkumoposta. Ja ponan tää nyt ihan vitun siisti. Tosiaan. Nyt on kaunis yksilö ostettu. Kurkkumopo. No tosiaan, se oli semmonen 60V mummo, joka tuli sieltä vastaan. Se oli semmonen tosi lyhyt kääpiömummo. Sitten se vaan selitti, että tää on niinku 40 vuotta vintillä seissy, että lapsetkin on jo 40-vuotiaita, että ei oo tullut käyttöä tälle. Oi, se on kyllä... Oi saatana. Kaunis yksilö. Siis oikeesti toi oli backrooms. Me ei tultu Toijalan kautta, mut nyt me ollaan Toijalassa. Mentiin sieltä Turun motorilla. Ja nyt me ollaan Toijalassa. Mitä ei? Tää oli oikeesti Bermudan kolmio. Jep, oikeesti niinku, mä todistan, että se oli backrooms. Miksi vitussa me ollaan Toijalassa?